Moi kaikille! Pelannassa. Siinä on vähän veli, kun mä pelasin. Please, ei haittaa. No niin. Kiva, mullakin meni. Se vaan jätä tuolla sen, johon ei mahdu. Suru. Hän kiduttaa. Siellä ei oo edes sille ruokaa. Kato. Se haluu pois sen äiti. Siellä on sen ikävä sen äiti. Kato. Siellä on sen pikkuveli ja sen isosisko. Päästä sen vapauteen sinne. Kato, nyt ne on perhettä. Koskut ymmärtää kaikkea. Jos sä vaan sanoit. Koskut ei tee mitään pahaa. Näin. Vaikka niillä ei oo mitään erikoistaitoja. Mitä esim. Osaa tehdä maitoa. Osaa tehdä. Niissä on passi. Että niitä katso, mitä Näytetään tuon rikottu ihan todellisena. Oikeastaan todellinen. Se oikeesti rikottu näet. On. Mä kattoo sitä paikkaa. Mä rikotaan lisää kaikkea. Rikoks mä tän noveen vai? Etsi. Miksen? Kaikki pääsee. Nyt mä laitan blogin. En mä jaksa rikkoa bloggia. Mä rikon minne katsotaan mitä sieltä tulee. Ai miten kaikki voi rikkoa? Meillä on VL. FP. Oot sä valmis? Ei paha. Mä sain seedin siitä. Thanks. Jatketaan tätä peliä. Ja! Jos täällä on jotain koiraa. Tämä on kauhuletta. Uusi kauhuletta. Minun kosto. Ei voi enää mitään. No niin, et sä pysty enää tehdä mulle mitään. Koita. Hakkaa minua. Oikeesti. Mitä mä tein? Älä. No. Please. Ja kaikki rikotaan. Mä teen joku Maija. Joo.
Ei Veeti. Tuu tänne ylös. Tuu tänne maahan, mulla on sanottavaa. Täällä on yksi zombi. Tuu tänne. Mihin maahan? No, tänne. Mikka. Oi, tää täällä. Montin. No niin, nyt alkaa vitsi pelottaa. Siinäkin. Ihan mitä vaan noihin ei vaan noihin pisteisiin. 2 vielä. Mistä semmoset hankkia? Ne käy parkourissa. Ja kaikissa. Osta sellainen. Mistä sait ne vinksit? Ai mistä mä sain? Mä ostin 2 vielä. Ai mistä? Suomik maasta. Mitä? Suomik maasta. Suomik. G. Suomik. G. Tuutko tänne peliin? No. Joo. Akataan näitä. Ei, älä. Ei per... Ei näe. Ei vittu. Tulee pahaa. Kato Veeti. Että. Kato mitä mä kirjoitan tähän. Selvitäänkö me? Ei. Kato mitä. What? Selvitäänkö me vai ei? Koitetaan selviä. No, go. Oh boy. 1 kuoli. Eikö mä kuolin? Sä oot elossa vielä. Ei mä kuole. Mitä? Veeti, onko sulla tilaa? Oh. Voinko mä antaa sulle jotkut? Käydään. Täällä on liian paljon lyppenik. Käydään kautta. Oh. Onks sä varma? Ei nyt keskitytä. Nyt alkaa peli. Alkaa jo. Au, kuka voitti? Kuka voitti? Onks se mä? Et.
halusin tää ottelu. Hitto. Mä voitin tällä tavalla. Sä voisit. Koska toi valmiin, tule silleen valmiin. Jes, mä voitin. Naiset. Mä tuun vielä vetä. Koita. Tsemppiä. Täällä on vielä video. Mä laitetaan YouTubeen. Nice. Eiks niin? Video kun mä... Vetin. Tää on finaali. Hitto. Mikä palkka? Hyi. Oi, toi ois hyvä. Mitä sä tarvii? Oi, pyrä. Oi, sat. Voitaks mä? Mä voitin tän finaalinkin. Jää. Voitinko mä? Mä voitin! Mä voitin! Mä sain tutin. Kato. Minun tutti. Olen tutti. Minun tutti. Ok. Oh my god, mä voitin tän. Yes! Smoke. Smoke. Oh yeah, ja toiseen kisaan. Arvas miksi mä voitin? Varmaan kun mulla oli